Hei ja tervetuloa uuden videon pariin, ja tää on itse asiassa settiarvosteluvideo, ja tässä videossa me arvostellaan settinumerolta 75374, se on yksi Cinder. Osia tässä tulee 1325, ja mukana tulee myös 5 minifiguuria, jotka näette tässä. Ja vielä hinnasta sen verran, että Legon sivuilla tämä maksaa 170, josta en suosittele ostaa, mutta verkkokaupasta sitten löytyy 125. Mutta aloitetaanpa minifiguureista. Ja aloitetaanpa vaikka ihan Jodista. Tää on hyvä minifiguuri, tällä on tosi hienot printit, tää on tosi show accurate. Ja sitten täältä myös löytyy tämmönen huivi, joka on myös show accurate, ja se on ihan kiva lisäys ainakin ihan näin omasta mielestä, että toi on ihan kiva. Ja seuraavana minifiguurina meillä on Vim. Tää on myös tosi show accurate, ja pakko mainita, että toi tukka se on tosi show accurate myös, ja se siis tukka on tosi hieno. Ja sitten vielä on tuo flashlight, joka on sininen värinen tai tommonen tumman sininen, että hieno minifiguuri. Ja sitten meillä on Fern seuraavana minifiguurina. Tääkin on myös tosi show accurate ja tukkakin on myös hyvä. Ja sitten on vielä tää flashlight, joka on tällä kertaa keltainen, joka on vähän ehkä näkyvämpi, että joo, hieno minifiguuri tääkin. Ja sitten meillä on KB seuraavana, joka on mun toiseksi lemppari minifiguuri näistä. Täällä on show accurate nuo keltaiset hanskat, ne on tosi hienot. Ja ihan muutenkin vaan tää on show accurate, mä en voi sanoa näistä muuta. Ja täällä on tää punainen flashlight, joka on ehkä mun mielestä toiseksi hienoin. Ja viimeisempänä meillä on täällä Neil, mutta siis tää on ihan mun lemppari minifiguuri näistä, tää on show accurate näistä. Tää on vaan aivan paras minifiguuri näistä, mä en voi sanoa tästä mitään. Tää on vaan niin hyvä, ainakin omasta mielestäni. Ja sitten täällä on tää oranssi flashlight, joka on ihan jees omasta mielestä. Mutta laitetaanpa minifiguurit pois ja katsotaan tätä itse on yksi Cinderiä vähän tarkemmin. Ja mistäpä muusta voi aloittaa kuin vaan interiöristä. Avataan kummatkin luukut tästä ja sitten vielä tuolta takaa avataan toinen. Se on vähän vaikeampi avata, mutta sekin kyllä onnistuu helposti. Mutta katsotaan tätä vähän lähempää. Tossa on klipsit flashlightille tai aseille. Sitten tuolla on sänky, se vähän huonosti näkyy, mutta se on siellä. Sitten tässä on tää pöytä, tuolla on keittiö vasemmassa nurkassa. Ja sitten tossa on vielä nuo istumapaikat niille lapsille. Tai ainakin nyt niin mä luulen. Ja sitten tossa on vielä tommonen paikka, jos me käännetään taulus ympäri, johon me voidaan laittaa kaikki flashlightit. Se on kyllä aika tosi vaikeaa, jopa minulle, mutta se kyllä onnistuu. Siinä hetki saattaa kestää, mutta sitten kun se onnistuu, niin se kyllä näyttää tosi hienolta. Ja sitten vielä täällä on tää ohjaamo, josta löytyy yllätys yksi paikka yhdelle minifiguurille. Ja laitetaan sinne nyt vaikka toi Jod istumaan, ja se mahtuu sinne aivan hyvin, että se siellä makkaa ja ohjaa alusta. Ja sitten tuolta löytyy ramppi, yllätys, joka voi avautua. Ja sitten jos mä avataan tuolta, missä on tuo sänky, niin sen voi laittaa sieltä tolleen noin laskeutumaan. Mä en tiedä, onko toi oikeasti tarkoitus, mutta se on tommonen. Ja tältä tää näyttää, kun nuo lapset on tuolla sisällä. Ja tää siis näyttää mun mielestä tosi paljon elävämmältä ja hienommalta. Sitten myös takaa löytyy ramppi, ja jos sen avaa, niin sieltä löytyy 2 boksia. Ja myös ton rampin voi kyllä toki sulkea. Ja sitten jos nämä boksit avaa, niin toisesta löytyy tommonen mikäli porkkana, Star Wars porkkana, mikä nyt onkaan. Tommonen ruoka noilla tyypeillä. Ja jos avaa tän toisen boksin, niin sieltä löytyy 2 tommosta keksiä. Näyttää aika hyviltä. Ja sitten totta kai nämä boksit voi laittaa takaisin tonne ramppiin. Ja sitten sulkea sen itse rampin.
Ja sitten tän aluksen main featuren, eli tossa on tommonen musta tikku. Sä käännät sitä tai veät, niin se kääntää nuo moottorit kaikki kerrallaan. Toi on kyllä tosi hyvä omasta mielestä ainakin. Ja siis nuo moottorit voi kääntää tolleen, että sä vaan pidät yhdestä. Sekin toimii ihan hyvin. En suosittele kuitenkaan takaa, se ei ole niin luotettava. Takana on vielä tommonen luukku, mutta se ei vie minnekään. Et siellä on vaan tuo mekanismi, miten nuo moottorit toimii. Ja sitten kaikille suurena yllätyksenä on vielä nuo stun-shooterit, jotka voi yllätys ampua. Ja niitähän löytyy peräti 3 tästä setistä, mutta ne ei mua itse ainakaan häiritte mitenkään. Ja sitten löytyy vielä bubble-turretit, jotka on show-akkurateja, kummatkin näistä, sekä takana että edessä. Ja sitten löytyy vielä tommonen radaari, joka voi myös pyöriä. Ja sitten vielä tuolta ohjaamon alta löytyy tommonen pikkusöpö turretti. Ihan kiva lisäys. Ja sitten kirsikkana kakun päälle vielä löytyy tommoset ihmeen härväkkeet. En edes tiedä mitä nuo on, mutta kai ihan kivoja. Ja displaynähän tää käy oikein hyvin, mulla se näyttää tältä. Mutta tilaa kanava, tykkää videosta, kommentoi mitä mieltä sä oot tästä setistä ja nähdään seuraavassa videossa. Kiitos ja hei hei!